Seinfeld daar. Ostavia. Tuolla kaukana oikealla. Osnainen eli uosmies. Jossain siellä ja siellä on lauttaranta. Etuoikealla tossa. Ellen sitten eksyy tuolle. Kaukana tuolla on vihdin selkä. Vihti shifted. Tämä radiolähetykset, mikä kuuluu täältä läpi, niin tulee todennäköisesti Ruotsin puolelta. Ne kantaa jotenkin tällä säällä. Taajuus on nyt Kumlingen taajuus ja siellä ei kyllä pitäisi ketään olla. Tehnyt, että kun mennään Ahvenanmaan puolelle, missä ei ole kovin paljon maanviljelystä, niin ylhäältä katsoen vesi muuttuu kirkkaammaksi. Ei se nyt kovin pahan näköistä vielä tässä ole.
kesällä saattaa olla kaikenlaista skerbaa vedessä. Juu, 50 tipuksella ja korkeutta, nyt ollaan läpi pintä 90. Oikealla olla. Saattaa näkyä sinne IP-kameraan. Kaukana mantereen päässä, niin siellä on uosnainen eli uosnees. Hetkisen kuluttua saavamme ulkomaille. Sinilevää näkyy
ei saa puhua. Ahvenanmaalaiset on oikeasti ruotsalaiset. Paljon enemmän kuin Sima. Simma, simma, fjärd, gasturbin. Nyt inspektoimme tätä veden väriä, niin mun mielestä on hiukan erilainen kuin vertaa tonne. Oh yes,
Tiedekö, että kloppi.
Karjala from India, vapaa ottaa, kiitetien 33, kommentti.